täällä Kisinaun keskustan ulkopuolella näitä vanhoja taloja vasta korjataan. Uusia ikkunoita on tullut, ovia. Työt on kesken. Антисептик от простуды, от ссадин. Tää on kananmunakatu. Täällä on niinku viidesosa hinta, lihahinta Suomessa. Paljon, yksi viidesosa? Suurin piirtein. Niin sit mennäks tonne? Joo. Siellä on kauppahalli. Kohta mennään katukahvillaan. Täällä on isot markkinat. Это твердый. Чуть не похоже будет. Завтра будет. Нет, завтра будет. Mitä? Täällä jos olisi jossain tämmöisessä Airbnb-kämpässä, niin voisi tehdä omia ruokia. Tässä on kananmunan kaupa. Melkoiset markkinat. Tässä
Нельзя снять. А? Нельзя снять. Туда. Минуту на пьер. Täällä on maalaismarkkina. Näitä katuja täällä piisaa. Tania, näitkö sä mitä sivukujia tossa oli? Näin. Miten täällä otetaan kuvaa? Sieltä päältä kun painaa, päältä punaisen. Hyvillä. No niin, täällä ollaan parturissa.